Meidän ryhmän teemana oli monimuotoisuus. Monimuotoisuus ja vieraskielisten kattavampi palveleminen on keskeisiä teemoja mediapalveluiden tulevaisuuden suunnittelun kannalta. Me pohdittiin, että miten voitaisiin rakentaa helposti lähestyttävä asiakaspolku yleisölle, jotka ei osaa suomea eikä ruotsia, ja kerätä sitten luontevalla tavalla yhteen englanninkielisiä sisältöjä. Menetelminä käytettiin ihan käyttäjätestausta, testattiin itse ja muutaman tuttavan avustuksella. Käytiin läpi sitä käyttäjäpolkua, minkälaisia polkuja siellä sivustolla voidaan käydä ja sitten ideointiin tuo Miroboardin avulla. Insightteja sitten saimme seuraavanlaisia, eli vieraskielisten sisältöjen löytäminen oli hankalaa ihan suomenkieliselle, saati sitten, jos et osaa suomea tai ruotsia tai tuut ihan erilaisesta kulttuuritaustasta. Hakulogiikka oli hyvin erilainen kuin mihin on totuttu, ja lisäksi se oli sen sivuston sisällä erilainen, riippuen siitä, että millä kielellä hakua teet. Ja hakutoiminne toimi myöskin epäloogisesti, eli jos hait vaikka englanninkielisellä termillä, niin sekaisin tuloksiin tuli sitten myöskin suomen, ruotsin ja englanninkielisiä tuloksia. Ja lisäksi huomattiin, että oma haasteensa on ylipäätään tietoisuuden lisääminen, että tämmöinen sivusto on olemassa. Ratkaisuehdotuksissa päädyttiin sellaiseen, että käyttöliittymän logiikka pitäisi miettiä uudelleen ja yhtenäistää, että erikieliset sisällöt olisi samanlaisen logiikan alla. Palvelun käytettävyyteen ja helpotteen tulee kiinnittää erityistä huomiota. Mietittiin, että tämmöinen ikoneihin pohjautuva sivusto, jossa jaetaan kaikki ei-suomen ruotsinkielinen sisältö, olisi hyvä, koska nämä ikonit on aika universaaleja, niitä on helppo ymmärtää. Ja tässä Amazonin sivu esimerkkinä tuosta, että nostetaan kielivalinta etusivulle selkeästi näkyviin. Nyt se oli useamman klikkauksen takana, että sen sieltä löysi. Ja sitten kun kielivalinnan jälkeen tekee hakuja, niin tuloksena olisi vaan sen kielistä sisältöä sitten. Sitten mietittiin erilaisiin artikkeleihin kielivalintoja. Eli jos artikkeli on julkaistu useammalla kielellä, niin siinä voisi olla vaikka tuollaiset lipunkuvat kertomaan sitä muunkielisestä sisällöstä. Ja tällä tavalla se tietoisuus näistä erikielisistä sisällöistä myöskin sitten esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, kun uutisia jaetaan, niin lisääntyisi. Ja myöhemmässä vaiheessa sivustoa voisi rakentaa esimerkiksi ääniohjausta, eli hakutoiminne ääniohjauksella, niin sitten myös sellaiset, jotka ei osaa lukea eikä kirjoittaa, niin pystyisi hakemaan sitä sisältöä. Ja tosiaan sama hakulogiikka kaikille vieraskielisille sisällölle. Ja toi kielivalinnat on semmoinen normi, jota ihmiset on eri sivustoilla tottuneet käyttämään, niin sitä kannattaa toteuttaa.